Moi! Tänään ajattelin yllätys yllätys puhua Jungnerin, Embusken ja Harkimon uudesta nyt liikkeestä. Ensimmäinen väite heillä on se, että politiikka on tosi vanhakantaista, puolueet eivät osaa käyttää uusia sosiaalisen median kanavia ja puolueet eivät tarjoa ihmisille vaikutuskanavaa. Varmasti tässä on paljon totta, mutta ainakaan kokoomuksen osalta väite ei sellaisenaan pidä paikkaansa. Esimerkiksi tällä hetkellä me ollaan uudistamassa kokoomuksen periaateohjelmaa. Siitä on järjestetty joka maakunnassa avoimia tilaisuuksia. 17.3. avattiin netissä kansalaisille vaikutuskanava. Jokainen voi osallistua, antaa kommentteja. Siitä on Facebook-ryhmä, johon jokainen voi osallistua. Ja tällä hetkellä menemällä kokoomuksen sivuille voi myös äänestää tästä luonnoksesta. Totta kai viime kädessä siitä päätetään puoluekokouksessa. Mutta toinen ehkä vakavampi väite tässä Jungnerin ryhmässä on se, että annetaan käsitystä, niin kuin politiikka olisi sarja äänestyksiä mediaseksikkäistä asioista, ja että näin tavalliset kansalaiset verkon kautta osallistuu ja päättää. No, politiikka ei ole sarja äänestyksiä, vaan politiikka on ennen kaikkea asioiden valmistelua. Että jos kerran viikossa äänestetään jostakin, niin missä on se tuhansia tunteja vaatinut valmistelutyö, missä on ne lukuisat neuvottelut, missä on ne vaikutusarviot, missä on ne neuvottelut kompromisseista ja kaikki se valmistelu. Missä se on? Siis kuvitelma siitä, että kansanedustajan työ on lähinnä sitä, että kerran viikossa äänestetään jostakin oluen prosenteista tai muusta, ja että tämä voidaan hyvin alistaa suoraan netin kautta ihmisille päätettäväksi, se on valitettavasti virheellinen kuva. Otan esimerkiksi tämän paljon puhutun soten. Tässä on näitä soten yksittäisiä lakiesityksiä. Nämä on siis kaikki tähän sote- ja maakuntapakettiin liittyviä hallituksen eduskunnalle antamia esityksiä, tuhansia sivuja. Ja nämä on kaikki valmistellut joku virkamiehet, näitä pohditaan, näistä neuvotellaan, näihin liittyy lukuisia, siis lukemattomia neuvotteluja. Niin miten kaikki tämä olisi supistettavissa siihen, että äänestetään vaan, että kyllä vai ei sotelle? No, tuossa oli sotea, mutta kun täällä on kaikkia muitakin esityksiä, eduskunnassa on tällä hetkellä noin 90 hallituksen esitystä. Mitä mieltä tämä liike on esimerkiksi hallituksen esityksestä säteilylaiksi? Tai mitä mieltä se liike on hallituksen esityksestä ihmisen elimien, kudoksien ja solujen lääketieteellisestä käytöstä annetun lain muuttamisesta? Tai mitä se on mieltä esimerkiksi hallituksen esityksestä sosiaaliturva- ja vakuutuslainsäädännön muuttamiseksi EU:n yleisen tietosuoja-asetuksen johdosta? Ja niin edelleen. Täällä on siis valtavasti lakeja. Niihin pitää paneutua, niitä pitää arvioida, niitä pitää yhdessä pohtia. Ei politiikka ole sitä, että painetaan kyllä ei-nappia ja sen mukaisesti hommat mukaan ratkeaa. Toinen asia. Sinisten Kai Turunen loikkasi kokoomuksen eduskuntaryhmään. Sinisten reaktio tähän oli aivan käsittämätön. Ensinnäkin kehitettiin mieletön salaliittoteoria. Kokoomus kuulemma tällä loikkauksella pyrkii siihen, että siniset suuttuisi ja sen jälkeen ne kääntäisi peukalot alaspäin hallitukselle ja näin päästäisiin eroon puheena olleesta sote- ja maakuntauudistuksesta. Jos kokoomus haluaisi siitä eroon, niin ehkä meille löytyisi jotain helpompiakin keinoja. Toiseksi, Sampo Terho ja muut siniset ovat olleet julmetun vihaisia kokoomukselle ja jopa media on ostanut sen mielikuva, että kokoomus tässä on jotain kummallista, outoa juonittelua harrastanut, että tässä on jotain väärää ja että kokoomus on nyt syypää johonkin. Hei haloo, pitäisikö meidän panna jotain munalukkoja eduskuntaryhmän oveen siltä varalta, että sinne haluaa ihmisiä tulla? Totta kai me otetaan vastaan, jos joku muun puolueen edustaja kokee meidät omakseen ja haluaa tulla kokoomuksen mukaan. Sitä paitsi lopuksi. Koko sinistä eduskuntaryhmää ja puoluetta ei olisi olemassakaan, jos lähtökohtaisesti suhtauduttaisiin kielteisesti siihen, että joku saman vaalikauden kuluessa siirtyy yhdestä puolueesta toiseen. Ai niin, unohdin sanoa, hyvää vappua kaikille!